Olkaa hyvä. On paljon onnea. Sinä turpa kiinni nyt! Mitä helkkaria? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen... Tekopyhä paska. Katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. No sitä taskaa. Ei kovin moni veikannut voittaja. No kyllä se aurinko paistaa. Ossille! Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Mä panostan paketti hiivaa persuksiin. On tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa. Vankilaa! No paljon sinä sitä on? 30 euroa. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkää moukan. Perunamuusia. Persuksiin. Ota. No niin Seppo. Ole hyvä, minä tarjoan. Jaa, kiitostavaa. Sinä turpa kiinni nyt! Seksi Seppo. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä taskaa pyö tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka Maarit Salin on vanha juoppo. Otetaan. Luumukiisseliä. Maaliin tulolle. Siis Seppo ajattele. 5 eurolla. 30 euroa. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden pullo taskaa. Voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on karvanen Kari kaupungissa. No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä? Alkulämmittelyä. Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Mersin tuossa mennä homon kanssa naimisiin. Tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Niin, otetaan sille. Onnelle! Homoja. Miljoona. Kaakeleita. Kauniille naiselle. Ja vielä pesäpallo mailalla. Sämpylä ja nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole homoja. Sinne isäs on kukkavaasista ja te olette aivan helvetti. Rähmäkäpälä. Te olette hieman humalassa. Ai minä vai? Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän Anneli Mansikkaa. Kauan. Tuu nyt peremmälle oven edestä möykkäämästä. Haluut sä turpaas? Tavalla kerralla kyllä voisi tulla selvinpäin. Tänne. Aivan. Vaikka mä nyt onkin pikkasen Jukka Palmo. Joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Ups. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Tei aamulla on niin paha kohmelu. Halvemmaksi tuli heittää junan eteen. Kuules tyttö, mä rakastan sua. Se sinä nopsanella päiväs on niin tumma ja kotia on pitkä. Kuu